Hola, soy Ai, cumpliendo lo de Chubby Bunny que puse en mi Facebook. Si 15 personas le ponían like, haría el video. Y creo que me traicionaron porque 26 le pusieron like. Así que aquí están los bombones. Y ahí vamos. El bombón número 1. Chubby Bunny. Numero 2. Viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa silloin kun tanssii laajasta laittaa salivili hipput tupput tapput äppyt tipput hiljalleen. Numero 3. Ieva ääti se kammarissa kiukusta itkeesi huutti. Chubby Bunny. Tanssimaan nuopurissa ja ulkona Numero sakkooti. 4. Ei metä itkut ja ilmat haittaa, kun myö tanssima laajasta laittaa salivili hipput tupput tapput äppyt tipput hiljalleen. Chubby Bunny. Numero 5. Siellä oli lystiä, jokainen sai tarpeeksi tanssii syhkytteek. Otti kun mäntini muori se riiteli ja Ieva se alkoi jo nyhkytteek. Minä sano Ievalle, mitäpä se haittaa, tanssitaan vielä hilaajasta laittaa salivili hipput tupput tapput äppyt tipput hiljalleen. Nuorille sanoi jota tukkee suusi ja ruppesu tervetä takkoomaan. Tervenä piäse ku korjoot luusi ja määt sitä murjuus makkoomaan. Ei tätä poikoo hellyys haittaa kun mummoja viskoo laijasta laittaa salivili hipput tupput tapput äpput tipput hiljalleen. Minä sanon jota purra pitää, ei mua niin vaan nielasta. Tuot mennä ite vaikka lännestä itse, mut minä en luovu Ievasta. Ei tätä poikoo kankeus haittaa, silloin kun tanssii laajasta laittaa salivili hipput tupput tapput äppyt tipput hiljalleen. ¿Qué dice esto? Sí, es de aclarar. No me gustan los bombones, creo que son la cosa más asquerosa del mundo. En segunda, ok, ya, lo cumplí, no me estés molestando. Porque hay gente que ahorita dice, y el video, y ahorita, aquí está. ¿Vale? Ya me voy. Adiós. ¡Ay, eso qué! Nuopurista kuuluu se polokanta ja jalkani pohjii kutkutti.